Salainen kaksikko. Ja minä olen sydän ja tämä tässä on Sahama. Ja tosiaan hän on Salama ja minä olen Sua. Joo. Ja tässä jaksossa me hyökätään Helsinkiin. Ja niin kuin näette, että Salama on vähän pistänyt mua tohon. Ja me ollaan tosiaan hankittu ase tällainen. Ei näytetä sitä nyt kaikille. Joo, eli käs. Kaupunkilaisilta loppu tuolla juuri äsken työmaa-onnelmat. Ja Salama, me ei olla kerrottu meidän moimistamme katsojille. Elikkä tosiaan, hänhän on Salama, niin siksi Salamalla on sellainen sähkövoima. Hän voi pistää ihan ketä vaan, niin kuin minä sanoinkin, että hän on pistänyt minua tuohon. Ja tosiaan Salama on aika sähköinen semmoinen. Ja sitten taas minä, niin mulla on semmoinen rakkauden hallitsemisvoima. Ja joo. Ja jos vaikka onkin ystäviä tai niinku perhe, niin mulla on semmoinen voima, että mä voin hallita niitä kauksia. Elikkä siksi meidän nimet onkin Sydän ja Salama. Älä ota mitään tommosia hyökkäyslappuja, ei me niitä saada näytellä noin vain jotenkin. Ei saada näytellä noin. Mä vaan näytän sen, että me hyökätään noita. Me hyökätään siis Helsinkiin tänään. Niin. Mehän hyökätään Porvooseen. Muutas, missä mun puhelin on? Senkin Salama on tehty, senkin pistänyt ihan uusiksi. Senkin Salama, missä on puhelin? No, Salama, voiko sä kertoa missä se on? En mä oo ottanut. Oota, mä katsotaan. Missä hitossa on? No, jos sain se uun. Tässä hokkauksessa jotakin jotain. Elikkä tänään tosiaan ykkäs Helsinkiin. Ja voi ei, mä en voi katsoa, että kuinka paljon aikaa on. Voitko sinä käydä etsimässä sen? Sen puhelimen? Oho, Salama on joskus kyllä, niin kuin minä sanoin viime jaksossakin siinä, kun me hyökättiin Havanaan. Älä katso, näytä tuollaista! Noin. Joo, tuollaisia on noin hyökkäyslaput. Ja sitten... Eli... Missä ovat meidän puhelimet? Joku on varastanut ne. Hei! Meidän pitää ottaa selvää. Tämähän on... Mysteeri. Tämä on mysteeri, hei. Salama. Mä unohdan meidän nimetkin. Joo. Salama, tämä on mysteeri. Mm. Elikkä... No kun tuolla on joku puhelin. Otetaan se, kenen onkaan. Mutta missä minun? Ei kun minä katson. Mä katson, mikä meidän seuraava hyökkäyspaikka. Meidän seuraava hyökkäyspaikka on... Joo, meidän seuraava hyökkäyspaikka on vasta Porvoo. Ja kuinka paljon meillä on aikaa? 3 tuntia aikaa. 3 tuntia meillä tosiaan aikaa sitten. Ja me ei tiedetä oikein mitä me tässä tehdään. Kolmen tunnin kuluttua. Nyt on mennyt 3 tuntia. Meidän pitää lähteä. Joo. Sitten. Hyökkäyksen jälkeen. Noin. Se oli siis niin hirveä. Siellä oli niin paljon kaikkea ihmisiä, eiks niin? Siellä oli... Ei. Ja tosiaan... Voitko sä antaa sen?
pizzaraama. Te voitte siellä vaikka kommentoida tästä videosta sillä välin. Ja laittakaa me joku pystyyn. Tykätkää tästä sarjasta. Okei. Ja tykätkää tosiaan tästä koko sarjasta, jaksoista, kaudesta. Tykätkää, please. Koska tää... Älä näyttele meidän aarteita nyt. Mistä tää meidän aarteita näyttää? Joo. Elikkä tässä oli sultavasti tämä. Kyllä tästä tulee jaksoja, mutta tämä on tosiaan joo. Ja eikö tässä tuohon jakso ja se pitää netin nähdä. Nut. Koska se tuohon nut. Se toinen. Salama, onko sä itse jotain tämmöistä liittyä? Et sä kertoo mulle? Joo. No, Salama voi kertoa niistä lisää tuolla alhaalla kommenteissa. Ja nähdään ensi jaksossa tätä salainen kaksikko kautta. Moi moi! Sano säkin saa. Moi moi! Nähdään ensi jaksossa. Moi moi!